lahjaksi ihmiset voivat ostaa esimerkiksi siivouksia tai tulevalle kesälle patioremonttia tai muita hoivapalveluja. Eli tämä on fantastinen juttu. Aivan loistava homma, yliopistouudistus. Se on fantastinen uudistus. Aivan loistava uudistus. Se on parasta, mitä suomalaiselle yliopistosektorille on tapahtunut sen jälkeen, kun ne on perustettu. Yliopistot saavat lisää autonomiaa, yliopistoille annetaan mahdollisuus keskittyä niihin omiin vahvuusalueisiin. Sanotaan, että kaikkien ei tarvitse olla täyden palvelun taloja. Fantastinen juttu. Tähän kevääseen, tähän kesään. Meillä on tulossa taas eurovaalit. Mä oon aivan täpinöissäni. Sen takia, että taas on vähän niin kuin matsi tulossa. Hyvät ystävät, meillä on fantastinen ehdokasjoukko. Aivan loistava. Mä odotan tätä iltapäivää, kun me saadaan porukat tänne eteen. Kun nähdään, ketä siellä kaikkia on, minkälaista osaamista heillä kullakin on, minkälaisen viestin kukin voi kertoa omille kohderyhmilleen. Ajatelkaa mikä porukka. Pahimmillaan tämä talouskriisi voi johtaa siihen, että tulevien vuosien aikana me velkaannumme ehkä noin 40-60 miljardia euroa. Se voi olla vähemmän.